Mutta teidän sijoitusvarallisuus vuositasolla, se lähentelee lähestulkoon Suomen valtion budjettia. Tuleeko, sanotaanko, sieltä paineita niin, että niitä yölläkin sitten näkisi junia siitä, että tulee sijoitettu oikein? No, olen kyllä itse hyvä nukkumaan, että en öitäni niin valvo siihen, mutta tietysti on pidettävä itsestä hyvää huolta ja itse hyvässä kunnossa oltava, jotta, jotta jaksaa sitten olla terävänä päivällä, kun pitää päätöksiä asioissa tehdä. Niin kuinka tärkeää se on päättäjillekin, että muistaa sen oman fysiikkansa ja liikunnan ja kunnosta huolenpidemisen. Minusta se on aivan välttämätöntä. Se on välttämätöntä sen takia, että jaksaa hyvin töissä, pystyy ajattelemaan selkeästi kaiken aikaa, pystyy sitten palautumaan työpäivän jälkeen riittävän nopeasti ja, ja siihen yhdistyy sitten vielä hyvä nukkuminen, niin sillä pärjää pitkällä. Niin jos mietitään sinua ja tiimiesi, sitä porukkaa, joka vastaa näiden Näistä sijoituksista, niin onko teillä jotain tämmöistä yhteistä salaista asetta, millä te hoidatte kuntaan? No meillä on koko Ilmarisessa sellainen salainen ase, että me panostetaan siihen, että ihmiset pitäisi hyvää huolta kunnostaan. Me, meillä on esimerkiksi palkattuna tänne koko päivä toiminen liikuttaja, joka vetää taukojumppia keskellä päivää ympäri taloa tai tekee halukkaille liikuntaohjelmia, treeniohjelmia kuntosalille tai antaa ravintoneuvontaa. Ja näillä kaikilla me halutaan edistää sitä, että meidän ihmiset jaksaa paremmin ja pidempään työelämässä. Oletko huomannut, tuottaako se tuloksia? Me aloitimme tämän, esimerkiksi tämän liikunnan ohjaajan kanssa yhteistyön viime kesänä. Ja jo nyt nähdään, että esimerkiksi niskahartiaseudun ongelmat on vähentynyt tällaisten taukojumpan vuoksi paljon ja ihmisten kiinnostus liikuntaan on lisääntynyt ja tulee erittäin hyvää palautetta henkilöstöltä. Terveysprosentti meillä oli viime vuonna 52 prosenttia, se on Tarkoittaa sitä, että, että 52 prosenttia meidän työntekijöistä ei ollut viime vuonna yhtään päiväsairannut.